menossa meet and greetiin, jossa kaikki olympiaurheilijat on ja siellä saa olla sitten, tai saa tulla yleisöä paikalle tapaamaan meitä urheilijoita. Joten lähdetään katsomaan, että miltä siellä näyttää, kuinka paljon siellä on porukkaa paikalla. Täällä on ainakin paljon porukkaa. Ihmiset haluaa päästä tapaamaan, koska vielä ei ole portit auki kaikille. Joten me näytämme meidän lippulappusia, että me saamme tuonne mennä. Näin. Pääsimme livahtamaan jonon ohi. Ei päästy, kun meillä oli sisäänpääsyn oikeuttavat plakaat. Sitä tarkoitin, että pääsimme tällä, kun minä esitin tämän, että pääsimme täällä littarella. Hello. Hello. Good to see you, Paula. I'm gonna see you compete tomorrow. Yeah. Tää on sellainen vakkarikaveri, mikä on Joo, tää on aika muissakin. Tää on sellainen vakkarikaveri, mikä on jokaisessa paikassa mukana ja niin se on täälläkin. Ja nyt sitten vaan etsitään meidän pöytä. Tässä finaaleihin menossa ja olipahan kyllä aikamoinen kokemus toi Breedsatsing. Ei varmaan tarvitse kauheasti kertoa, että taso oli ihan älyttömän kova. Oliko siinä 18 vai 19? Oliko varmaan joku 19? Olisiko ollut 19 sitten niin kuin... 19 maailman parasta. Niin, kyllä. Niin siitä sitten 10 sakkiin ja nyt mennään katsomaan, että mikä on sitten lopullinen sijoitus, että finaali pisteytetään vielä. Toisin kuin noissa normi pro-kisoissa ei enää finaalia pisteytetä, vaan sijoitukset jaetaan alkukilpailussa. Ja nyt sitten käytännössä tsekkaillaan sitten, että mihinkä se riittää, mutta ihan helvetin tyytyväinen voi olla siihen, että kunto on niin optimaalinen kuin se ikinä olla ja voi. Viime kisoista ollaan saatu kehitystä niihin osa-alueisiin, jo mihinkä ollaan sitä haluttu. Vaikka ollaan ollut dietillä koko ajan. Kyllä, niin tästä on sitten ihan mielettömän huikea lähteä sitten kehityskaudelle. Ja niin kun tiedät, mitä lähdetään kehittämään, se on ihan selvä sävel sen suhteen, niin ei muuta kuin vaan paututtaa. Kyllä. Mutta totta kai omat fiilikset on tietyllä tapaa aina kisan jälkeen, tai tälleen kun et ole ekassa vertailussa, niin se on aina sanonut, että no voi vittu, ihan suoraan sanottuna, mutta sitten täytyy muistaa se taso, missä mennään, että nyt oikeesti, kun nyt ollaan siellä niin korkealla, että ei tämän korkeammaksi voi mennä. Että jos sielläkin on jo 10 joukossa tässä vaiheessa 25-vuotiaana, niin se, että voi veljet, kun tässä antakaa mulle hetki aikaa, niin mä tässä itteeni vielä vähän aikaa kehitän ja katsotaan sitten. Kyllä, just näin. Se, että saadaan niin kuitenkin paljon aikaiseksi. Yksi kehityskausi vielä tähän. Viime kehityskaudella saatiin tehtyä ne koivet. Mistä tuli palautetta?
jalkaa lisää. Niin, että nyt sitten on eri kohteet kehityskaudella sitten. Ja, että pikkusen aikaa. Paula on nuorin sieltä tästäkin line-upista. Junnu. Onkohan Natalia Koelho taitaa olla 29 ja Megani on 29 muistaakseni kanssa. Ja vanhin on sitten Barbara Menaköön yli 50. Niin vai en tiedä minkä ikäinen se Nana Silvana oli kanssa. Se voitti Master Olympia. Niin no joo, on sillä Nanallakin ikää kyllä. Että aikaa Kovia nimiä ja ikiä. on kyllä joo ja aikaa meillä on ja se, että pystytään nyt kuitenkin niin kuin haastaa jo niitä oikeasti kovia 20 vuotta treenanneita ja sitten se tiedetään, että niin kuin tietynlainen lihaskovuus niin se tulee niin kuin treenivuosien myötä mutta sitten taas esimerkiksi jalat niin ne on aika kivisen näköiset jo kaikesta huolimatta. Ja nyt saatiin kyllä raavittua niin järkyttävän kova kunto esiin, että ei olisi niinku parempaan ei olisi enää niinku mitään ei jäänyt hampaankoloon siinä, että niinku olisi kunto ollut jollain tavalla vajaa tai jotain, se oli täydellinen. Ja taas mentiin tähän kisaan niinku ihan eri tavalla, että taas oli vähän niinku uutta ja jännää niinku kaikille kaiken suhteen. Samanlainen niin kaava meillä on, miten me sen viimeistellään, mutta niin tiedetään, totta kai se asiat on paljon, mikä elää. Ja tankkaus, niin ei ole ikinä tankattu näin paljon. Joo, se oli ihan totta, joo. Että niin tavallaan kaikki tämä, niin sehän oli eri. No ja poseeraukset oli ihan jumalattoman hyvät, niissä ei ole niin mitään, voisin sanoa, että ei oikeastaan ole juurikaan parannettavaa missään niissä. Ja totta kai aina hinkkaus. Niin, totta kai se aina niin, ja ilman muuta se aina tulee sitten niin kokemuksen myötä, niin totta kai se semmoinen tietynlainen presenssi niin paranee ja näin, mutta kyllähän se oli nyt niin, kyllä Paula tiesi itsekin, että se on niin kunnossa, niin se on aika hyvä mennä sit sillä. Se, että jos tietää, että on paskassa kondiksessa, että nyt ei ole kunnon hakeminen niin mennyt nappiin, on jäänyt dieetti vajaasta tai jotain muuta vastaavaa, niin onhan se paskamainen sitten. Koittaa olla sillä, että hei, katsokaa minua, minä loistan ja säin sieltä päässä on semmoinen vittumaan läski. Joo, kyllä. Suoraan sanottuna. Kyllä. Joo, nyt lähdetään vaan nauttimaan ja niinku tuossa alussa sanottiin, että olympian suhteen meillä ei ole mitään hävittävää, että meillä on vaan voitettavaa. Ja se, että myöskin ollaan saatu karistettua poissa kilpasiskoja. Tässä on viesty ja voitettu aika monet. Niin nimenomaan juuri se, että antakaa vielä hetki aikaa, niin täältä tullaan vielä kovempaa. Kyllä. Joo, ja semmoinen tietynlainen yksi etappi on niinku saavutettu, että sinne olympiaan on niinku päästy. Ja koska yksi etappi sitten olla olympiassa finaalissa. Mutta sitten tietenkin totta kai se pitkän tähtäimen tai semmoinen niin ison kuvan sen kokonaisuuden, niin totta kai se on se, että siellä olympiatasolla menestyy, että niin oikeasti siellä tulee menestystä. Niin kyllä se on ensi vuoden tavoite. On ehdottomasti. Ehdottomasti. Ei sitä edes mainita. Ei. Ja sillä että kyllä niin sillain se on niin tosi hienoa niin itsestä sillain, että tuossa on niin maailman huippuvalmentajia. Neil Hilli esimerkiksi, niin se kehui eilen Paulan kuntoon aivan jumalattoman paljon. Ja on noita vanhan liiton legendoja, Phil Heath ja Chris Cormier, Dexter Jacksoni. Kaikki on antanut ihan mielettömän hyvää palautetta, niin onhan se niin hieno tehdä sillä kun tehdään niin oikeasti oikeita asioita. Presents the 61st Joe Waiters Olympia Fitness and Performance Weekend. Here is your host,
the voice of the Olympia, celebrating his 20th year as Olympia MC. He is the voice of bodybuilding, Bob Chicarello! How we doing, Las Vegas? Oh, yeah. Good. Amazing. Dallasiin takaisin. Ei kun Backlanein pitänyt tonne. No niin, ja sitten kämppää kohti. Nyt ei olekaan Messiaksen kämppä tällä kertaa. Messias oli fully booked, niin nyt on joku uusi Ehkä jopa vähän hieno. On vähän hienompi, joo. Ei ole koskaan käytykään niillä huudella, tai vähän jossain toisaalla. Ja tällä kertaa ei myöskään ole jeeppiä alla, vaan nyt on Dodge Ram Bighorn. On kyllä ihan helvetin hyvä auto, täytyy kyllä sanoa, että on niin miellyttävä. No niin, ja mestoille ollaan saavuttu ja nyt tulee taas perinteinen house tour. Mä lähdin täällä penkomaan. Hyvä, iso puuropullo löytyy. Oikein, se on kyllä yksi tärkeimmistä asioista. Se on. Ja iso keittiö. Kyllä, tää on semmonen. Keitin. Ja tässä on tämmönen pieni living roomi. Mikä se hitto tää on? Kyllä meillä on täällä joku tämmönen... Mikä tää on? Tää joku... Siinä onkin nyt sitten vähän miettimistä. Tää joku tämmönen Se on joku tommonen astetta pienempi airfryer. Niin jo. Ja sitten löytyy makkari queen size bedillä, mikä on niin ihan ehdoton. Täältä löytyy sitten vessaa ja tää on kans yhtään pidempiin oleskeluihin niin aivan ehdoton tämmönen vaatehuone, niin sinne saa systeemit sit kondikseen. Hellu Rei, täällä ollaan palattu kisojen jälkeen Dallasiin. Ja ajateltiin, että me tehdään nyt video ja vähän kerrotaan, että
mitä meille kuuluu ja mitkä meidän fiilikset on. Joo, tässä on ollut semmoista tunteiden vuoristorataa, niin nyt ehkä rupeaa pikkuhiljaa sellainen tasaantumaan, että nyt voi ehkä vähän jo niin kuin, vähän ehkä purkaa sellainen niin kuin näitä fiiliksiä. Ja mitä ollaan käyty läpi? Niin. Semmoinen, että mä alkaa niinku heti itkettää, niin ehkä kertoo, että on vähän niinku vieläkin herkillä. Ja No näin joo. ei ole missään nimessä semmoisen, että olisi niinku surullinen tai olisi pettynyt Ei. tai mitenkään silleen, vaan nämä on vaan niinku, että kun kaikki tunteet on tosi vahvasti pinnassa, niin Niin ja sitten lähinnä semmoinen niin tunnetila niin kuin ehkä niin semmoinen onnellisuus ja kiitollisuus, että ehkä on se semmoinen kuitenkin on, kyllä. ehkä päällimmäisenä sillain, että koko viikko niin kuin kisojen ympärillä niin oli kuitenkin niin kuin todella niin kuin ikimuistoinen ja poikkeuksellinen kaikin puolin, ettei voi edes niin kuin sanoin kuvailla, että mitä se niin kuin on. Ehkä yksi semmoinen sana, mikä voisi kuvata, niin tapahtumarikas. Joo, ja sitten sillä, että jos vertaa johonkin niin kuin muihin kisoihin, niin esimerkiksi Texasin kisahan on tosi iso kisa. Että siellä on niin kuin isot niin kuin tapahtuma-alueet ja näyttelijäasettajia ja paljon on niin kuin alan vaikuttavia henkilöitä paikalla ja mediaa ja kaikkea muuta, mutta sitä ei niin kuin voi ikipäivänä verrata tuohon, mitä toi Olympia on. Että mä pikkusen yritin katsella, että minkälaisia niin kuin ihmismääriä siellä oli. Niin jotain epävirallisia tietoja olisi, että noin 50 000 kävijää suurin piirtein olisi ollut ja sitten striimejä olisi varmaan joku reilu 2 miljoonaa. Tätä väkeä oli niin älyttömästi, ettei mitään järkeä. Ja mä tuossa sanoinkin Villelle just, tai puhuttiin siitä, että tuossa niinku mitattiin kyllä urheilijaa niinku kokonaisuudessaan. Että ekana just se, no mun kisat oli perjantaina, niin se torstai, no keskiviikkona oli jo tapahtumaa. Torstaina sitten meillä oli miitti, sitten oli illasta kaikkien urheilijoiden tapahtuma ja mulla oli sitten 2 värit, että se torstai-päivä piti sisällään tosi paljon kaikkea. Ja normaalisti niin kisaa edeltävänä päivänä niin normikisoissa niin saa olla ihan relax, ehkä on väri, mutta muuten silleen, että saa vaan niin lötvätä ja keskittyä sen seuraavaan päivään, näytöspäivään. Mutta nyt se koko torstai-päivä, se oli aamusta iltaan semmoista, että me mentiin. Yleensä ammattilaiskilpailussa on silleen, että on niin kun yksi semmoinen ihan täyskokonainen päivä tavallaan annettu urheilijalle, että urheilija saa niin kun latautua, keskittyä kisaan. On ehkä just se väri, mikä käydään laittaa, mutta ei Nyt ole ei muuta ollut. happeningia. Nyt Niin ei tässä oli niin kuin aamusta iltaan. Me oltiin varmaan 9:30 aikaa kotona illalla. Niin, 9:30 varmaan meni ainakin. Että tossa oli niinku, siis tosi mukava oli se torstai-päiväkin, mutta niinku normaalista poiketen, niin ihan täysin erilainen. Niin ja onhan se nyt siis muutenkin, kun ajelee sinne niinku strippiä kohti silloin, kun siellä rupeaa näkyy niitä jumalattomia hotelleita ja sitten on tää Resort World, missä oli finaalit ja nää, niin Miitit, sä näet, se on niinku jumalattoman kaukaa se rakennus on, en tiedä kuinka monta kymmentä kerrostaa, mutta iso ja sitten se koko helvetin seinä on semmoista niinku LED-screeniä ja siinä on sitten niinku Olympian logot siinä, että mihin me ollaan niinku menossa, että nyt on niinku astetta isommat niinku kekkerit ja sitten kun sä menet sinne Resort Worldin alakertaan, niin se kasinoalue ensinnäkin on tietenkin ihan niinku, siitä on vaan sitä kasinoa vaan niinku jatkuu ja sitten mietit, mihin päin tässä nyt mennään ja sitten siellä tulee semmoinen kerrostalon kokoinen pallo, valopallo, mikä tulee Olympian logot sun muut vastaavat. Että se tapahtuma niin siis kokonaisuudessaan se on vaan jotenkin niin jotain niin järkyttävän isoa. Et sitten tietty se, että sä olisit niin vaan katsomassa sitä kisoja. Niin, mutta toi, että sä niin oot itse, niin ja toi, että sit sä oot itse niin siellä sillä tavalla painelet sinne niin päkkäriä kohti. Näet kaiken. Niin, ja se, että se koko messualue siinä niin Priitsatsinkin, niin oliko se sitten se joku sen vajaa 0,5 kilometriä pitkä, niin sä kävelet siitä ohitte sinne päkkärille, sä näet käytännössä sen kaiken kokonaan ja sitten se koko niin kuin yleisölle varattu alue on niin kuin pakattu ihan täyteen jengiä. Ja... Siis kun mä astelin sinne päkkärille ja katsoin sitä niin kuin ihmismäärää, mikä se oli niin ihan jäätävä. Siis niin kuin, että tavallaan tossakin olisi voinut jollekin urheilijalle tulee semmoinen niin kuin vähän kauhu ja pelko ja myös se tavallaan hässäkkä, mikä siinä ympärillä on, niin eihän kaikki siedä sellaista. Että tossa kyllä niin kuin haastettiin varmasti moniakin, mutta ihmiset, yleisö, semmoinen niin kuin
hässäkkä, niin ei ole mulle niinku mikään sellainen paha asia, että enemmän mä niinku nautin siitä. Niin ja sitten monella justiin se tosiaan, että kun siinä oli aika monta silmäparia katsomassa sitä paikan päällä ja sitten striimejä sun muita, että tuossa Texasissa salillakin sitten tuli siinäkin joku tyyppi sitten, niin kuin, että I saw you in TV. No, Joo, niin. siellä oltiin. Kyllä, ja Juhus alkoi miettiä sitä, että jokuhan voi ajatella sitä, että mitä jos mä vaikka kaadun tai kompastun tai mulla bikinit hajoaa tai mitä ikinä tahansa, että kaikki näkee. Mutta tavallaan se, että mä vaan niin kuin nautin siitä kaikesta. Ja sitten tosiaan se rekkaripäivä, no se meni siinä härdellisessä hässäkässä ja se kisaideltävä viikko oikeastaan, niin kaikki meidän tekeminen, mitä minä suuhuni laitoin, niin se käytinkin oikeastaan tuossa edellisellä videolla, mutta se oli just eikä melkein kaikki punnattu grammalleen, millilleen, ihan tikitilleen. Ja niin kuin voi sanoa, että sen viikon aikana niin me oltiin kyllä ihan niin kuin semmonen, ei voi sanoa, että me oltais pariskunta ollut. Ja mä en edes ajatellut sitä asiaa. Istuttiin autossa, niin mulla oli vesipullo sylissä ja siis tosi useasti kun ajellaan jossain, niin me pidetään käsistä kiinni tai Ville pitää kättä mun jalalla tai jotakin tämmöistä näin. Niin Ville sitten siirsi käen niin kuin muhun päin, mutta se nappasi vaan sen vesipullon, niin mä en katso sitä, että Mihin se jäi sen? niin, että niinku, Mä odotin, että sä laitat käden mun reidelle, niin, mutta ei. Niin mä, että toi ehkä kuvastaa sitä niinku meidän fiilistä. Ja sitten me ei osattu oikein niinku toisille mitään niinku tietyllä tapaa sanoakaan, kun molempia sillä niinku hyvällä tavalla jännitti. Mutta ei tullut semmoista fiilistä niinku sillain, me oltiin vähän sanattomia toisaalta. Niin ja sitten sillä justiin siinä, kun vaikka menit lavallekin, oikeastaan se mitä sanoin vaan, että nautit tosta ja anna pusun, niin se tuntuu jotenkin vähän semmoiselta, että niinkö, on siis hirveän vaikea selittää, mutta se ei tunnu tiedäkö samalta, kun mä annan sulle pusun normaalisti. Ei, niin jo. Se on vaan semmoinen, tiedäkö, että se tulee niinku semmoisena jonain niinku automaationa, No niin, sieltä, mullakin mutta se ei niinku tunnu, tiedäkö. niin, vähän niin kuin mäkin, kun mä muistan ton, niin oli vähän, että no niin, mene nyt mä keskityn. Niin ja sitten finaalissa, kun mä jätin Paulan siihen respan ovelle ja lähdin sitten itse viemään autoa parkkiin, Paula meni väriin ennen sitä finaalia, niin sitten mä sanoin Paulalle, että nähdään siellä sitten. Ei nähdä, kun mä menen lavalle, nähdään sitten sen jälkeen. Mä sanoin, ai niin joo, aivan. Mutta emme sitten nähty senkään jälkeen, kun mä jäin katsoa sitten miesten pre-judgingia. Mutta siitä sitten, tästä päästään sitten vielä kanssa sitten eteenpäin siihen, että sitten yöllä silloin, kun oli semmoinen tunne, että olisi niin itse halunnut kauhean paljon niin sen kisan jälkeen, niin kun tietyllä tapaa se kaikki meni niin täydellisesti. Kunto meni ihan viimeisen päälle ja päästiin finaaliin. Totta kai siellä olisi aina toivonut parempaa, mutta se ei tuntunut siinä. Siis kaikkeen pystyi olemaan niin tosi tyytyväinen ja onnellinen. Niin olisi niin halunnut mennä halaan Paulaa ja sanoa, että niin aivan mahtavaa, että on tosi ylpeä ja kaikki meni tosi hienosti ja hyvä meitä. Ja tiedätkö, tälleen näin, mutta sitten mä jäin katsomaan sitä miesten pre-judgingia sinne. Niin tässä kävi sillä tavalla, että Villen lippuun ei kuulunutkaan se finaali ja me oletettiin, että Villen lippuun kuuluu finaali, niin se ei kuulunutkaan, joten Villen täytyi ostaa aika kallis lippu. Niin Ville näki sitten sen finaalin. Toin Villelle sen kisan jälkeen viestiä, että mä en kyllä niinku, mä luulen, että mä olisin varmaan saanut tulla sinne finaaliin. Niin, joo, ja meidän alunperäinen ajatushan meillä oli, että me jäädään kaksin kattoon. Joo, mutta sitten mä en päässytkään katsoa sitä finaalia, eikä suoraan sanottuna mä olin niin jotenkin sillain mykistynyt ja sanaton ja vähän sillä niinku, siis hyvällä tavalla, niin mä en olisi edes niinku jaksanut jäädä sinne katsoa sitä. Niin mä sanoin Villelle, että nauti, että nyt kun kerrankin sä näet niinku kaikki huiput siellä lavalla, siellä on maailman kärki, että jää sinne, nauti, kato, ota omaa aikaa. Niin että mä menen Uberillä sitten kotiin ja sitten Ville vähän niin koki morkkista siitä, että... Niin mä ajattelin, mulla oli vähän semmoinen, että mä, kun kuitenkin monesti silloin ollaan niitä kisoja, niin kyllä, tää on myös silloin ehkä hauska juttu, mulla on tosi moni sanonut kavereistakin silloin, vaikka ennen New Yorkia, että hitto pääset näkemään Nick Walkerin livenä. Mä sitä niin, joo, yes. Mutta sitten joka ikinen kisa, kun ne Paulan pre-judging on läpi käyty, niin ei mua niin kiinnosta pätkän verta jäädä katsoa niitä yhtään mitään muuta sinne. Tässä tunnelataus jollain tavalla on siinä, niin mulle ei jää niin yhtään mitään niin tietyllä tapaa. Mä haluan vaan päästä pois ja haluan päästä niin juttelemaan Paulan kanssa käymään asioita läpi. Niin nyt se meni niin toisella lailla. Mutta sitten tossakin on se, että kyllähän me kuitenkin aina kaikissa rekkareissa, miiteissä, kaikkialla, niin me kuitenkin
salilla, niin me nähdään niitä ihmisiä. Nähdään, joo, ja siis juu. Ei se lava ole ainoa paikka, missä niitä niin kuin, ihmisiä No kohdataan. ei, siis ei todellakaan, kyllähän siellä päkkärillä ja pitkin poikin näkee. Mutta sitten se oli vähän niin kuin orpo tavallaan tietyllä tapaa, kun mulla on sitten aina kisan jälkeen Villen kanssa keskusteltu ja purettu asioita ja vähän niin kuin annettu molemmin puolin semmoinen niin kuin tunnepurkaus kaikesta. Niin sitten kun Ville jäikin sinne kattoo sitä kilpailua, ja mulla oli niin kuin tosi hyvä fiilis siitä, että ei muuta kuin että jää vaan totta kai. Niin, mutta sitten mä menin kämpille ja mä olinkin yksin tavallaan niiden omien tunteiden kanssa. Niin ei se ollutkaan hirveän mukava. Niin. Ja sitten mä niinku yöllä heräsin siihen, tai sitten kun Ville tuli kotiin ja mä nukkuin, mä en edes herännyt siihen kun Ville tuli. Niin mä heräsin siihen vaan, että mulla oli tosi semmonen niinku, alkaa vieläkin itkettää. Siis mä alkoi yöllä tai niinku se oli jo aamuyötä. Niin tuli semmonen niinku tunnepurkaus, alkoi itkettää. Ja tuli semmonen niinku vähän huono olokin. Sä olit vaan mun vieressä ja sitten mä heräsin siitä ja ruvettiin sitten silloin aamuilla käymään läpi niitä Niin sit säkin virkosit. tunteita. Mäkin virkosin siinä itse sillä heti. Että oli just niinku semmonen aika niinku erikoinen fiilis, jotenkin täytyy sanoa. Että Ja siis nämä on vaan, niinku, täytyy sanoa se, että nämä kaikki tunteet on vaan niinku positiivisia. Että vaikka mäkin niinku itken tai herkistyn, niin se on vaan niinku sitä niinku semmoista positiivista. Että kuitenkin tää on niin iso juttu, että me ollaan niinku tätä varten tehty töitä. ihan niinku jumalattoman pitkään ja paljon. Kaikesta nauttien ollaan tehty töitä, mutta se, että me päästään niinku kokemaan tommonen yhdessä ensimmäistä kertaa ja pystytään niinku jakamaan kaikki. Niin ja sitten vielä se, että kaiken lisäksi tietenkin kirsikkana kakun päälle sit se, että niinku kuitenkin oltiin tyytyväisiä. Yhtään mitään paremmin ei oltaisi voitu tehdä yksinkertaisesti, että kaikki tehtiin mitä oli tehtävissä ja mitään ei jäänyt hampaankoloon, ei millään niin osa-alueella. Niin se on niin tosi hyvä tilanne. Niin tavallaan ehkä aina kun kisojen jälkeen on kuitenkin tullut semmoinen fiilis, että no olisi pitänyt vähän sitä ja olisi pitänyt vähän tätä. Ja Tampassa vedit poseerauksen perseelle ja siitä piti sanoa heti ja tämän tyyppisiä juttuja, mutta niin tuossa ei mennyt mitään sellaista. Niin kuin, että et tietyllä tapaa oli vähän niin kuin semmoinen positiivisesti takki niin kuin tyhjä. Ja sitten vaan niin kuin fiilisteltiin sitä ja alettiin käymään niin kuin kaikkea läpi. Mutta eihän siitä pystynyt vielä siinä kohtaa mitään, että sitten kun on nähnyt tuossa salilla vaikka porukkaa, treenataan siis privasalilla, niin se salihenkilökunta oli kaikki siellä Vegasissa, niin niiden kanssa sitten käyty esimerkiksi läpi, että mitä tykkäsitte niin viikonlopusta ja taikka olympiameiningeistä ja ruvennut sitten käymään läpi tästä kokonaisuutta sillä niin tosi monta kertaa tullut justiin semmoinen niin aika epärealistinen fiilis, että ymmärrätkö sä, että missä me ollaan oltu justiin? Että ei ole niin mikään ihan semmoinen niin pikkuhomma. Palloiluhalli. Niin, ei ole mikään ihan sellainen. Ja sitten käytännössä yhtäkkiä sitten nyt se kaikki on vaan nyt sitten kausi on paketissa. Niin se. Joo, tavallaan myöskin se, että päättyi aika mahtavasti. Joo, oli kaikkia mahdollista vastoinkäymistä tossa tai periaatteessa heittämällä vastoinkäymistä, kaikki laitettiin uusiksi ja kaikki muutettiin. Mutta siinä mielessä se on tosi erilainen, jos vertaa vaikka esimerkiksi viime kauteen, niin viime kausihan loppui Arizonan kisaa. Ja se loppui siihen se viime kausi, että sitä olympiapaikkaa ei tullut. Ja se loppui siihen se kausi tietyllä tapaa loppui kesken. Joo. Mutta nyt se painettiin ihan päätyyn asti ja vielä finaaliin. Niin. Et se ei loppunut siltäkään osin kesken, että sitten kun oltiin tosiaan se hotellihuoneessa, tuli se viesti sitä finaalista, että olette suorittanut tiesi finaaliin ja jes. Että se käytännössä päästiin viemään niin loppuun, kun se vaan oli mahdollista. Niin sitten käytännössä kun se loppuu se koko homma, että nyt se kausi on nyt taputeltu. Mutta ei mulla ole sen takia, mulla ei ole sellainen tyhjiö fiilis. Ei, suuret suunnitelmat on. Nimenomaan kun se painettiin päätyyn asti ja päästiin ees siihen finaaliin. Mutta se mikä on tiedätkö, semmoinen mulla itselläni ainakin sillain, niin on jotenkin, nyt on semmoinen fiilis, että on lupa olla oikeasti vähän puhki. Joo, ja tiedätkö, että kun tämä ei loppunut, kun tietyllä tapaa tämä ei loppunut kesken, niin nyt on ihan oikeasti nyt on vedetty ihan päätyyn asti, niin nyt saa olla vähän sippi. Joo, ja sitten semmoinen ehkä huojentunut olo helpotuksesta, että me tiedetään ihan tasan tarkkaan, että minne me kuulutaan. Me kuulutaan tuon 10, ja nyt vaan lähdetään parantamaan fysiikkaa. Meillä on ihan selvät sävelet, että mitä lähdetään tekemään. Niin tavallaan se, että
on tosi luottavainen fiilis. On, Että tavallaan joo. siitä ei ole epävarmuutta enää, että onko oikea laji, onko sitä, onko tätä, mitä tuota tätä, vaan se, että nyt alkaa se työnteko. Ja sitten varmaan myös yksi, mikä on ehkä, siis nyt ollaan täällä Dallasissa, mikä on tietenkin, tämäkin on semmoinen mesta, että tämä niinku tuntuu tosi niinku kotosalta meille. Täällä on niinku mahtavia ihmisiä niinku ympärillä, kenen kanssa tässä niinku saadaan näitä ajatuksia jakaa ja tehdä ja on niinku aivan mieletöntä kaikin puolin. Mutta sitten niinku vielä kun tuonne Vegasinkin jäi sitten taas, sielläkin tuli semmoisia niinku kontakteja, että niinku tuli oikeasti tietyllä tapaa niinku haikea fiilis lähteä Tosi sieltä, että niinku haluaisi olla niinku niin monessa paikkaa samaan aikaan. Tuo Vegas oli jotenkin niinku ihan, en mä tiedä, jotain ihmeellistä taikaa siinä paikassa sillä lailla. Siis se oli kaikki, joo, ja siis niinku se koko Cult Fitness, vaikka millä tavalla ne koko jengi otti meidät vastaan. Tämä vaan siis ystäviä. Ystäviä, semmosia niinku, että niinku, tiedätkö, Halattiin aina kun niin, ja sitten niinku love you guys. Niinku jatkossa tiedetään justiin sillain, että niinku Vegasikin olisi yksi sellainen paikka, missä ehdottomasti viihtyisi niinku enemmänkin, pidempäänkin. Nyt siellä rupesi olemaan pikkusen viileä. Niin oli. Täällä on kivempi, kun täällä on lämpöisempi. Mutta ehkä voisi tämmöisiä pieniä niin kuin kömmellyksiä kertoa, niin kisapäivähän meinas mennä ihan päin vittua, suoraan sanottuna. Mun meikkaaja, joka piti tehdä mulle meikit ja hiukset, niin se kusi ihan täysin. Mä olin siinä meikattavana ja meikki alkoi olla aika lailla silleen valmis ja mä siinä koko ajan niin tiirailin itseäni ja mä aina sanoin, että korjaa tosta ja katso tosta ja tää on tumma ja tää on vaalea ja näin poispäin, niin se sitten koitti petrata niitä virheitä, niin lopputulos oli ihan katastrofi. Ja aika alkoi loppumaan, mulla piti käydä vielä kisaa värissä, niin mä sanoin, että ei vittu. Mä otin kaiken pois. Mä otin kaikki pohjat pois ja sanoin, että anna tänne ne meikit. Ja meikkasin itse sen pohjan ihan täysin uusiksi, varmaan niin kuin 5 minuutissa. Eihän kerennyt niitä hiuksiakaan tehdä. Onneksi mulla oli sitten omat jutut siellä messissä, että mä sain niin kuin handlättyä sen. Mutta että olisi voinut käydä kauheasti ja luojan kiitos, mä tein sen itse sen meikkipohjan, koska mä en olisi todellakaan voinut mennä sille. Toinen poski oli musta, toinen oli vähän harmahtava, rusahtava ja se oli aivan niin epätasainen se meikki. Mä en tiedä, miten siinä on kiire. Varmaan oli sitten varmaan hänellä kiire ja paine ja kaikki, niin, kaikki mahdollinen. Ja, niinku niin sitten mä tavallaan myös päätin sen, että se on ehkä helpompi jatkossa oikeasti. Että onhan se helppo, että joku meikkaa sut. Mutta kun enempi ja vähempi on ollut just näitä, että sun on pitänyt aina itse korjailla jotakin, aina sanoa, että otakko tosta ja otakko tästä, niin se, että mä oon kuitenkin ihan alun perinkin tehnyt aina itse omat meikit, niin ehkä on vain helppo pysyä siihen. Mutta sitten taas sama meikka teki sitten Tampaa ja Texas ja ne meni molemmat hyvin. Ei, kun mä nimenomaan korjasin. Korjasit vai? Ai, sä et ole kertonut mulle. No, nyt kerroit. Oon kertonut. No se on ehkä mennyt multa ohitse. On mennyt ohitse, kyllä. Joo. Eli olen aina korjannut itse omat meikkini ja sanonut meikkaan, että teet tuohon ja lisää tähän ja teen näin poispäin. Niin jatkossa siis varmaan teen ihan itse meikit. Ja sitten toinen juttu. Päivä ennen kuin lähdettiin tonne Vegasiin, niin oltiin salilla ja treenattiin ojentajia ja Ville sitten yhtäkkiä sanoo mulle, että mitä sulla tuo kainalossa on, kun oli semmonen mitä mä sanoisin, tommonen halka sieltä, semmosia punaisia läiskiä, semmosia näppylöitä, että mitä ihmettä tuossa on yhtäkkiä tullut. Ja kun se ei ollut siinä aikaisemmin päivällä, kun me oltiin siinä aikaisemmin katsottu kuntoa, poseerauksia, mä olisin varmasti se huomannut, koska se oli niin silmiin pistävä. Ja sitten ruvettiin vähän zoomaan niitä ja näytti semmoiselta vesikelloilta. Että mikä hitto tää on. Ja sitten tietenkin siinä sitten Google ja valokuvia pistettiin sitten tonne tekoälylle vähän, että mitä tää nyt voisi oikein olla. Ja mullahan ei ikinä ole mitään iho-ongelmia. Niin toi oli sen takia semmoinen, että mä olisin ehkä ymmärtänyt sen, että jos mulla iho saattaa jotenkin reagoida johonkin juttuun, mutta kun ei mitään. Kaikki asiat oli pysynyt normaalina, en ollut syönyt mitään uusia juttuja, että se olisi voinut mikään niinku reaktio olla mihinkään. Niin se oli niinku järkytys, että ei vittua, mulla on niinku siis, että mitä täällä tapahtuu. Niin, yli huomenna vai huomenna lähdetään, pitäisi lähteä Vegasiin. Ja se oli niinku aivan siis todella karun näköinen. Ja sitten just kun alettiin googlettelemaan, että mitä se voi olla, no sieltähän tulee heti, että
vyöruusua, niin, vyöruusua. hakeudu heti lääkäriin ja sitten me laitettiin se kuva siinä, niin oli, että hakeudu heti lääkäriin, että näyttää vakavalta. Mutta sitten ei kuitenkaan ollut mitään semmoisia niin hermokipuja eikä mitään tämän tyyppisiä juttuja. Mikä sitten, niin kuin, mutta sitten ne rupesi niin kuin vähän paheneen siinä sillä tavalla ja sitten ei ollut hermokipuja, mutta jos alkaa miettiä, että mitä oireita oli, niin järkyttävä pääkipu. Ja mehän sitä mainittiinkin ja mulla oli se yksi päivä ihan niin kuin melkein lähestulkoon migreeni. Niin mullakin oli pääkipeä, mutta mulla ei taas sitten mitään muuta niin. ollut. Et en tiedä, oliko meillä sitten joku niin kuin... Jotakin tämmöisiä aivan niin kuin ihmeellisiä oireita ja kaiken kruunas tosiaan ne kainalonäpyt ja mehän oltiin sitten, tai mä olin ainakin ihan paniikissa siitä. Ja sitten sitä ruvettiin sitten sillä niin vielä jälkeenpäin miettimään, kun Paolo oli tullut siinä niin kuin joitain päiviä aiemmin niin kuin rintaan, joku semmoisia yksittäisiä, niin. Mitkä oli myöskin semmoisia, että normaalisti ei tämmöisiä ole ollut. Et ehkä me ruvettiin miettimään, että onko ollut joku nyt pesuaine tai joku, mikä on nyt aiheuttanut joku närsytyksen tai jotain. Sitten Villekin, että no ei sun aurinkoihot. Niin, sitten me haettiin jotain jotakin voidetta haettiin sitten tuolta apteekista. Ja se niin tietyllä tapaa se vähän rauhoittui se rinta siitä sitten. Mutta sitten kun pamahti toi kainalohomma, niin sitten miettimään, että mitä ihmettä tämä oikein on. Se ei todellakaan niin ollut normaalia, enkä ole ikinä edes nähnyt mitään tommoista. Ei siis semmoisia niin kymmeniä semmoisia pieniä vesikelloja. Vittu kun tulee kylmät väreet. Sitten kun yksi vielä kun päästin kotiin ja mä menin koskemaan siihen, niin hyi vittu miltä se tuntuu. Sitten niin kuin lisääntyneen vesirakkula, se oli semmoinen kova nahkea pinta. Me otettiin seuraavaan päivään ja ajateltiin, että kyllä se niinku siitä, että katsotaan ja seurataan. Niin oli joo. Katsotaan ja seurataan, niin se oikeastaan vaan niinku ärty entisestään, vähän alkoi unohtaa enemmän. Ja sitten mä sanoin Villelle, että ja mulla oli sinä päivänä sitten vielä niin se olo paheni ja totta kai kun sä tiedät, että sun kehossa tapahtuu jotakin, niin mä olin ihan niinku kauhussaan. Niin sitten mä sanoin Villelle, että ihan oikeasti, että se oli niinku päivä ennen lähtöä. Niin, että nyt pitäisi päästä lääkäriin sitten ja Tai kun mä alkoin oikeasti niinku pelottaa, koska luki niitä oireita ja huomasin, että tää niinku vaan pahentuu. Sitten vakuutusyhtiön matkahätäapupalvelu, mikä ihmeessä sitten ikinä onkaan matka. Ei toiminut lainkaan ja puhelinnumerot, mitä siellä sivuilla oli, niin mikään niistä numeroista ei toiminut. Ja mä haluaisin sanoa, että voisinko mä järkätä katsoa, että jos mä saisin lääkäri hoidettua. Ja sitten mä rupesin googlettelemaan ja löytyi sitten lääkäri, mikä sai varattua ajan tyyliin 10 minuutin ajon päässä. Ajettiin sinne sitten ja vyöruusuksen se sitten niin kuin siinä todettiin ja lääkekuurit sitten siihen päälle, mikä tappaa sen viruksen sieltä pois ja ei muuta kuin apteekin kautta ja lääkkeet huiviin. Joo ja ei tässä vielä niin kuin sekin, että sitten arvos sinä, että no okei, vyöruusu voi lähteä itsekseen pois ilman lääkettä, että no syödäkö lääkekuuri, okei, no mitä se tekee kun kisat on niinku ihan niin, siis joo, siinä oli se niinku semmoinen paini siinä, että kannattaako tätä lääkekuuria ottaa vai eikö kannata vai mitä kannattaa tehdä. Joo ja siis sekin, siis tietenkin mä kysyin sit sitä lääkäriltä niin lääkeaineet, että mitä tähän on nyt niin määrätty, mitä lääkeaineita on. Ja mä sitten selvittelin ja kattelin siitä, että minkälaiset niin näiden lääkeaineiden vaikutukset on. Onko siellä niin mahdollista niin nesteen kertymää ja minkälaiset puoliintumisajat näissä lääkeaineissa on. Jos on jotain nesteen kertymää, niin mikä se puoliintumisaika on, päästäänkö me irti siitä ajoissa. Ja kaikki tämän tyyppiset hommat piti käydä läpi. Ja sehän alkoi sitten muakin tavallaan ressaamaan se, että uskaltaako vai ei, mutta sitten taas mä tulin siihen tulokseen, että mulla on niin helvetin huono olo, että on niin pakko ottaa, niin tein sitten niin, että kun haettiin ne lääkkeet ja sain ne, niin heitin ihan kunnolla naamariin niitä lääkkeitä. Ja sitten heti seuraavana päivänä niin mun pääkipu oli lähtenyt, ei ollut enää sitä jäätävää pääkipua. Niin silloin tietysti, että okei, no tää oli niinku hyvä juttu. Ja sitten ne alkoi vähän jo kuivahtaa ne näpyt tossa. Juu, siellä kainalossa rupesi kuivua, sitten selkään tuli sitten uusia samanlaisia. Niin oli, sitten mä että ei vitsi viekö, mutta sitten selvisi se, että sen lääkekuurin jälkeen kuitenkin, kun se aloitettiin tavallaan vähän myöhässä, että se on ihan normaali, että sinne selkäänkin tulee niitä, tai siis johonkin toiseen paikkaan tulee niitä, että se lääkekuuri sitten niin kuitenkin puri, että se selkäkin siitä lähti, mutta kyllä niitäkin joutui seuraamaan ja miettimään ja sitten, että no oliko se kuuri riittävän tehokas ja kaikkia mahdollista. Sitten kun muutenkin nuo oireet oli niin outo, että se lääkärikin oli silleen, että no joo, vyöruusu, mutta vähän ihmeellisiä oireita ja onko kuitenkaan vai eikö oo. Niin sitäkin mä mietin, mitä jos tää onkin vakavampaa niin ihan oikeasti. Että mitä jos nämä näpyt niin leviää kaikkialle ja
kisat lähestyy ihan just, niin kyllä siinä oli vähän niinku ressi. Niin, mutta siis rehellisesti mua pelotti ihan sairaan paljon, että jos ne läpyt tulee leviämään, leviääkö ne naamaan, leviääkö ne sinne tai tänne tai tonne, niin kyllä mua pelotti. Joo, totta kai. Ilman muuta pelottaa. On se ihan normaali. Niin, se pelottaa, mutta, niin mutta se, että totta kai siinä sitten lähtee myös se ajatus vähän laukalle, mikä no, on niin ihan kai, normaali. Kyllä. Niin. Mutta se, että mistä tuommoinenkin sit varmasti niin johtuu osittain, niin mitä se lääkärikin ihan täysin allekirjoitti, niin se, että kun on kuitenkin niin pitkän aikaa ollut niin keho aikamoisen niin rääkin alla, stressin alla, henkisesti ja fyysisesti, niin totta kai se vastustuskyky on niin aika lailla myöskin semmoinen, että siinä ihan hirveän paljon, että kyllähän tämän olympiaviikonlopun jälkeen niin yksi on toinen on kilpailijasta kipeänä. On jo, ja sitten kyllähän siellä todella monella. Niin, ja se vastustuskyky yksinkertaisesti ei ole ihan kun ei se ole semmoinen, että sä oot tuommoisessa kisakunnossa tuommoisessa kondiksessa, mitä sä olet. Niin, ja paineen niin että ei sun vastustuskyky ole siinä, se on aivan hemmetin heikko. On, ja eihän mulla ikinä siis ei mulla ikinä ollut mitään vyöruusua tai tommoista, mistä helvetti se niinku pamahti. Niin, ja mitenkä se nyt vahti just siihen paikkaan, just vähän niin kuin ennen olympiaa. Että joo, että tässä olisi, se olisi oikeasti voinut, jos sillä niin miettii, että vyöruusuhan on vienyt jengiä sairaalaan, että ihan oikeasti on kova. Joo, että niin kyllä tavallaan sillä, että meillä kävi onnettomuudessa, että mun vyöruusu olikin tämmönen tavallaan pikkujuttu. Että olisi voinut olla paljon pahempi, että se olisi voinut olla sille, että olympia on siinä. Niin, kyllä. Niin oikeesti. Olisi oikeasti voinut olla. Oli hyvä vyöruusu. Oli. Niin, hyvä vyöruusu. Mutta sekin taklattiin. Ja ne kuivunen äppälät justiin pois siinä silloin kreivin aikaa. Niin oli. Ihan siis just. Niin. Kukaan ei nähnyt mitään. Kaikkea tämmöisiä jännitysmomentteja. Sitten vaikka eihän tästäkään, eihän mä tästä mihinkään mitään kertonut, niin taas tästä on siihen, että paljon tapahtuu myös semmoisia asioita, mitä Instagramissa ei esimerkiksi näy. Että meillä on siellä Instagramin takana on myös paljon muutakin elämää. Esimerkiksi tämä kuuluu siihen kategoriaan. Joo. Mutta kyllä me ollaan naurettu täällä ihan sairaan paljon myös näille kaikille juttuille, että tehdään vaikka tuo vyöruusukin, että no voi nyt Pyhä Jussi. Niin, semmoisen nyt sitten meni siihen väliin tekemään vielä. Täytyyhän se nyt kokea tuo vyöruusu. Ihan kun ei riittävästi olisi ollut asioita, mitä miettiä, niin sitten vielä sellainen siihen. Mutta loppu hyvin, kaikki hyvin. Joo, kaikki meni hyvin. Että kyllä mä sitä mietin eniten justiin sitä asiaa siinä, sitä mahdollista lääkityksen aiheuttamaa neste voiko se vaikuttaa siihen, mutta ei se vaikuttanut millään tavalla. Ei, mutta ajattelin mäkin, että mä olen lavalla semmoinen nestepossu, mikä on täynnä näppyjä. Niin, jossain jumalattomassa antibioottikuurihöyryssä sinne 5 kiloa nestettä. Tunteita on ollut aika laidasta laitaa. Kyllä. Ja sitten nyt, kun päästiin tänne Dallasiin, tää on ehkä semmoinen rauhoittumisen paikka ja semmoinen vähän semmoinen koti, niin kyllä me ollaan täälläkin oltu aika töttöröä. Joo. Nyt viime yö oli vasta ensimmäinen, jolloin mä sain nukuttua. No joo. Ihan hyvin lukuun ottamatta sitä, kun Paula vähän herätteli joo. maskivuodon takia. Mä sanon tässä nyt viime, että Ville oli tosi semmoinen kärkäs ja semmoinen siis huomaa, että tosi väsynyt, kun se ei osaa itse sanoa sitä. Ja vaikka viime yönä, kun Villellä maskivuosi, niin mä otin näin kiiämättä, että hei, että sulla maskivuotaa. Ja ihan sen takia, että hän saa nukuttua paremmin, että hän herää aamulla virkeänä, niin Villen vastaus oli, voi vittu! Ja sitten pyörähti sängyssä oikein pomppasi, niin mä ajattelin, no vittu anteeksi. Niin, menit herättämään perkele. Mä oon semmonen aivan vitu äkäinen pappa, että mä koitan hyvää, niin tulee vittu. Niin, kyllä tässä on ollut tälleen ehkä tänään tietyllä tapaa semmonen normaali päivä. No tää on ehkä ensimmäinen semmonen, että on vähän kun on päässyt lepää jo. Niin. Ja semmonen just noi omat ajatukset, että vähän että okei nyt pystyy näkemään, että missä oltiin. Niin ja silloin käymään läpi ylipäätään ehkä niitä kaikkia faktoja siinä periaatteessa sillain, että maailman 9. paras tuossa lajissa. Ja ainoa eurooppalainen, joka oli edellä, oli Barbara. Barbara on yli 50 ja on ollut tuolla kekkereissä huipulla jo monta vuotta. Et kaikki kunnia Barbaralle ja hattu päästä ihan huikea kilpailija kyllä. Joo, todellakin. Ja sitten se, mikä antaa itselle taas tosi paljon toivoa, motivaatiota, ihan kaikkea, niin se, että jos ajatellaan vaikka tämä Barbara, että jos se on 55-vuotias,
Niin, vai miten se on 50 niin, plus jotakin? 50 plus, niin se, että mä oon 25, niin se, että meillä on kaikki eessä. Ja sitten kun tiedetään, että meillä on semmoinen tiimi tällä hetkellä, että me tehdään asiat järkevästi, fiksusti, että meillä ei ole vaan tämä hetki, vaan meillä on myös tulevaisuus. Tehdään asiat sen mukaisesti, niin tavallaan, että ottakaa vaan, kun pikkusen aika tästä mennään niin, siis päästään kehittyä, niin että mitä niin kuin ensi kaudelle voidaan tuoda näytille. Niin ja kyllä tämä sillä tavalla on niin mietitty tämä homma, että niin Paulan niin ura pystyy helpolla kestämään vielä 15 vuotta. Joo, eikö se edes alkanutkaan? Niin, että niin no sä oot 15 vuoden päästä 40. Niin, no mutta eihän se ole mun mielestä... No ei, Barbara painanut vielä siihen päälle toistakymmentä vuotta. Niin, mutta en mä koe mitenkään, että mun ura on alkanut, kun se on vasta niin kuin ihan silleen lähtökuopissa. Niin, no joo se on. Me ollaan ihan noviiseja. Niin, kyllä. Niin siinä mielessä on niin kuin tosi sillä hyvä fiilis. Ja meillä on aikaa tässä vielä niin älyttömästi, vuosia on edessä vaikka kuinka paljon ja kehitys on koko aika niin halutunlaista. Seuraavalla kehityskaudella on ihan oma kohteensa, mihin panostetaan ja ensi vuonna se tilanne on taas sitten se Olympiassa ihan toisenlainen. Kyllä, näin on. Niin tämä ei ole mikään semmoinen, että mitäs nyt? Niin eikä ole mikään semmoinen, että pitäisi sitä parantaa. Me parannetaan. Niin. Eihän se ole mitään tullut tehdä. Niin, kyllä. Ei ole mitään sellaista jossittelua. Ei ole mitään jossittelua, ei. Että niin kuin siinäkin mielessä on semmoinen tosi hyvä fiilis, että nyt vaan niin kuin töitä vaan. Kyllä. Mites minun hyväksyminen sen suhteen, että nyt kisakunnolle voi sanoa heipat, niin tavallaan se on taas semmoinen asia, kun mun tavoite on taas heitetty sinne ensi kauden olympiaan. Mun tavoite on se, että parannetaan niitä mun heikkouksia, mitä täytyy, niin se, että mä teen kaiken, että me tullaan tekemään se. Ja se on niinku ihan totta kai luonnollista ja normaalia, että sä et voi siinä kisakunnossa niinku pysyä. Silloin jos niinku kehonrakentaja on lavalla kunnossa, se on rasvaton ja se on kuiva ja se on täynnä, niin se kisakuntohan on muutamassa tunnissa taputeltu. On. Jos sen sairaan siistiä näyttää 365 päivää vuodessa, niin kyllä semmoinen kuiva ja kireä paineinen. Ei kaikki halua. No ei, mutta monestihan kuulee, ei välttämättä kaikki halua. Oi, että mä rakastan nyt, kun on kehityskausia ja tulee naiselliset muodot, mutta mä taas tykkään siitä, että mä voisin olla koko vuoden ympäri sellainen... Niin, kyllähän jotkut tykkää, se haluaisi olla, mutta sitten taas niin eihän se ole realiteettia. Se on muutama tunti ja se kisakunto on taputeltu sitten sen Siljan tien, mutta avainhan on sitten siinä, että niin kuin, mitä se sitten tarkoittaa se offikunto, niin eihän tässä nyt mitään niin ylimääräistä rasvaa haluta kerätä, että me seurataan ja tarkkaillaan sitä hommaa. Ei nyt sillä tavalla seurata, mitä tuossa Peak Weekillä seurattiin, mutta niin seurataan kuitenkin sillä tavalla, että jos niin kehon rupeaa kertyä rasvaa, niin sitten kaloreita jarrutellaan, sitten muutellaan hommia. Kyllä. Et koko ajan niin edelleenkin siis seurataan sitä kuntoa, mutta mua ei tavallaan kiinnosta myöskään se, että mä tiedän, että sitä nestettä tulee kroppaan on niin kuin nyttenkin, mutta tavallaan onhan se vähän hassu, että kun sä oot koko vuoden katsonut itseään peilistä ja kysellyt Ville, että miltä näyttää ja onko hyvä ja onko liikaa ja onko liian vähän ja miltä onko mahamakkara ja onko pyllymakkara ja onko siellä täällä tuolla, niin tavallaan nyt silleen, että no hei, kato, pikku pyllymakkara. Niin ja sitten se, mikä on ehkä kanssa sellainen niin juttu, että kun toi kisat oli tuossa taputeltu, niin joillakin saattaa olla sellainen tilanne, että nyt kausi on tässä, nyt niin tietyllä tapaa henkästää ja tällä tavalla ja huokastaa ja sitten ruvetaan jossain kohtaa miettimään sitten sitä seuraavaa kautta. Mutta niin meillähän se seuraavankin kauden pläänit on ollut selvä toinen olympia. Me tiedetään ihan tasan tarkkaan, että mitkä on ensimmäiset kisat. Kyllä. Meillä on 2 vaihtoehtoa siellä, mutta niin me tiedetään kuitenkin anyways. Meillä on ihan selkeä plääni siihen ensi kauteenkin ja se on ollut jo, että me ei ole periaatteessa kertaakaan jääty sillä tavalla miettimään, että mitäs nyt. Niin. Me tiedetään mitäs nyt. On ja sitten sillä tavalla, että meidän tiimissä kaikilla on sama ajatus. Ei sille, että minä sitä ja Ville tätä ja Rami tuota, vaan että yhdessä kaikki me tiedetään ihan tasan tarkkaan. Kyllä. Ja sitten kisan jälkeinen päivä, niin siellä oltiin jo aamulla veivaamassa aerobista ja käytiin treenaamassa, että kyllä hommat laitetaan heti käyntiin. Joo, ei siinä parane jäädä ihmettelee. Ei, ja sitten se ei varmaan, jos jäisikin sillä ihmettelee, niin sittenhän siinä varmaan voisi tulla semmoinen hemmetimoinen tyhjyys ehkä. Niin mutta onhan toi, siis kyllä se täytyy sillä sanoa, että onhan toi kisahomma kaikkineen, niin on se vaan kivaa. Niin. Se on se hieno, tiedätkö, mennä tonne ja kun on kaikki rekkarit siellä näkee tuttuja ja se fiilis rupeaa nouseen siinä ja
näin poispäin, niin nyt semmoista ei ole tiedossa sitten. Protanin käryä ei nyt tule leijailemaan meidän sieraimissa muutamaan kuukauteen. Ei, mutta luettelepa ne paikat, miten sä eilen luettelit ne, että missä kaikkialla me ollaan käyty. Mistä meidän kausi alkoi? Tämä kausi lähti, ensimmäinen kisa oli New York Pro, sitten New Yorkista me lennettiin Shreveporiin, tai itse asiassa me lennettiin New Yorkista Texasiin, Dallasiin, ja Dallasista ajettiin autolla Shreveportiin. Ja sieltä sitten ajettiin takaisin Dallasiin ja Dallasista lennettiin Omahaan, Nebraskaan. Ja sitten siellä Nebraskassa meillä oli sitten paluulento Helsinkiin, mutta ei oikein niin se Helsinkiin paluu siinä kohtaa niin vielä tuntunut mukavalta, niin mentiin Alicanteen. Sitten Alicantesta lennettiin Suomeen, oltiin siinä 3 viikkoa, jolloin Paula heti päätti, että lähdetään Chicagoon. Niin, siis Alicanten jälkeen, kun oltiin kotiuduttu, niin sanoin heti, että haluan Chicagoon. Siitä lähdettiin Chicagoon, Chicagosta lennettiin Tampaan, Tampasta lennettiin Texasiin ja tultiin sitten muutamaksi viikkoa takaisin Suomeen ja sitten lennettiin siitä Texasiin. Texasissa sitten reenailtiin siihen Olympiaan ja sieltä lennettiin sitten Vegasiin ja Vegasista lennettiin takaisin tänne Dallasiin, missä nyt ollaan. On tässä lennelty kyllä. Että ehkä nyt tekee hyvää, että nyt mennään talveksi sitten vähän niin kuin asettumaan ja nyt tiedetään, että mitä kisoja tullaan käymään ensi kautena, mistä lähdetään liikkeelle About-tiarallaan. Kyllä. Nyt vähän niin kuin nyt asetuttaa yhteen paikkaan, pysytään hetki siellä. Joo, siinä tulee kivoja juttuja tullessaan sen talven myötä kyllä ihan varmasti. Että ihan tarkkaa tietoa ei vielä tiedä kauan me siellä ollaan, mutta tiedetään suurin piirtein koska lähdetään. Ja tiedetään ihan tasan tarkkaan. se on aika nopeatakin sitten kun ollaan Suomeen tultu täältä. Niin, 11.11. Onko? No kato kun nyt on jo 10. Niin, kato, siellä on jo lunta äkkiä maassa kun lähdetään. Joo. Mutta joo, siellä sitten vietellään talvea ja reenaillaan ja kehitytään kyllä. Ja siellä on täydelliset aivan puitteet. Huippupuitteissa. Tietty joo, kyllähän täällä Dallasissa olisi, niin täällähän olisi mahtava niin olla oikeasti vaikka se koko offi. Mutta tää sitten taas tää ilmasto, kun tää vetää vähän kylmäksi täällä joulutammikuussa. Niin, meillä on sellainen juttu, että täytyy niin no meillä on ihan kyllä niin oikeasti syytäkin, minkä takia me joudutaan tekemään. Me joudutaan vähän aikaa lähteä täältä suoraan sanottuna pois. Ja miksi joudutaan lähteä pois, niin joo, tässä on nyt vähän tämmöisiä niin kuin käytännön syitä, mitä joudutaan niin kuin järjestelemään, niin jotta meillä on sitten taas tulevaisuudessa kaikki paljon helpompaa. Niin. Mutta kyllä. Tämmöisiä. Eipä tässä oikeastaan varmaan muuta. Tämmöisiä niin kuin päällimmäisiä ajatuksia ja fiiliksiä. Ja niin no, kyllähän tähän vielä löytyisi vaikka kuinka paljon juteltavaa, mutta 45 minuuttia on taas mennyt. Voi vittu, että me ollaan puhujia. Ollaan me tekijöitäkin. Ei pelkästään puhujia. Joo, no ehkä taisi tähän hyvä lopettaa. Tähän on hyvä lopettaa. Otetaan sitten joskus videota, jos tulee vielä mieleen jotain. Näin toimit. Yes.